on jano. Tulkoon minun luokseni ja juokoon. Onko täällä janoisia ihmisiä tänä päivänä? Amen. Janotaanko me Jumalaa? Pääseekö hän ilmestymään meille? Ja tämä kohta, mikä Serena luki, Johannes 7:38, niin Jeesus sanoo nämä sanat. Joka uskoo minuun, niin kuin Raamatussa sanotaan, hänen sisimmästään juoksevat elävän veden virrat. Nyt kun me luetaan tämä sanakohta, niin ymmärretään heti, että ei kaikkien sydämestä, ei kaikkien sisimmästä juokse elävän veden virrat, vaan kenen sisimmästä juoksee elävän veden virrat? Sen, joka uskoo Jeesukseen, Kristukseen. Amen. Ja tämä on mun suosikki raamattukohta. Roomalaiskirje 1:16 liittyy juuri tähän teemaan. Minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Ja nyt taas, evankeliumi on Jumalan voima. Evankeliumissa on voima, koska Jumala on laittanut siihen voiman. Mutta kenelle se on voima pelastukseksi? Niille, ketkä uskovat. Ja tästä me löydetään jo tämä yhteys näihin sanakohtiin. Eli kenellä on jano, kuka janoaa totuutta, kuka janoaa Jumalaa, kuka haluaa kuulla hänen sanansa, niin hänelle Jumala ilmestyy, joka uskoo hänen sisimmästään, on juokseva elämän veden virran. Pyhä Henki on tekevä eläväksi sinut, jos sinä uskot. Ja evankeliumissa on voima sinulle tänään. Kun sinä uskot evankeliumin sanoman, ja mistä usko syntyy, se syntyy julistuksen kautta. Sen takia me julistamme tänään evankeliumia, koska usko syntyy julistuksen kautta. Jumala on antanut meille tämän tehtävän. Hän on antanut Pyhän Hengen voitelun meille, jotta me voisimme mennä kaikkeen maailmaan ja julistaa Jumalan Pyhässä Hengessä Jumalan evankeliumia, koska evankeliumi on Jumalan sanoma, joka kirkastaa meille evankeliumin Jumala. Tämän sanoman kautta Jumala kirkastuu meidän sydämiimme. Pyhän Hengen voiman kautta Jumala on ihmeellinen. Kolmiyhteinen Jumala on kätkenyt sanansa ihmeellisellä tavalla. Amen. Sillä tavalla, että jos me uskotaan se todeksi, niin mitä me tehdään? Kun me uskotaan, niin me julistamme. Sana sanoo, että sen takia me julistamme, koska me uskomme. Sen takia me olimme tuolla Hämeenlinnan kadulla, koska me uskomme. Me uskomme, että tämä on maailman paras sanoma. Me uskomme, että tämä sanoma pelastaa ihmisiä. Amen. Me uskomme todeksi sen, että on olemassa helvetti ja että on olemassa taivas. Ja kun on olemassa helvetti, niin me haluamme pelastaa ihmisiä. Ja kuinka me voimme pelastaa heitä? Julistamalla Jumalan evankeliumia. Amen. Ja tämä on todella valtava kutsu. Tämä on todella ihmeellinen kutsu, koska kun mä julistan tätä sanomaa, niin mä pääsen todella lähelle jotakin näkymätöntä totuutta. Mä saan kokea sitä Jumalan läsnäoloa, Pyhän Hengen todellisuutta. Ja kun me ajatellaan tätä asiaa, niin me ollaan kaikki vaan heikkoja ihmisiä. Meillä ei ole mitään erityistä voimaa, mutta ajatelkaa tätä asiaa. Jumala on antanut meille tehtäväksi julistaa evankeliumia. Ja kun me julistamme evankeliumia, niin mitä tapahtuu? Pyhä Henki tulee ja tekee sen todeksi. Tuo ihmeellinen suhde, joka me löydetään Raamatusta, Pyhällä Hengellä ja Jumalan sanalla. Jos me ihan Raamatun alusta luetaan täältä, miten Jumala loi maailman kaikkeuden, niin ajatelkaa täällä Raamatun ihan alkulehdillä, sanotaan tällä tavalla, että maa oli autio ja tyhjä, toinen jae, ja pimeys oli syvyyden yllä, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Me nähdään, että alussa Jumalan henki liikkui täällä vetten päällä, ja oli pimeä. Ja kuinka kauan Pyhä Henki oli liikkunut täällä vetten päällä? Ei me tiedetä, ehkä vuosia, ehkä vuosisatoja. Jumalan Pyhä Henki oli liikkunut siellä tyhjyydessä. Mutta sitten tapahtui kolmas jae. Ja Jumala sanoi, tulkoon valkeus. Ja valkeus tuli. Jumalan Pyhä Henki oli odottanut
Jumalan sana, Jumalan pyhä henkilö odotettu, kun tulee sana, niin minä voin alkaa toimimaan ja luomaan jotakin uutta. Ja tänäänkin, kun me oltiin tuolla Hämeenlinnan kadulla, niin Jumalan pyhä henki etsii ihmisiä. Hän etsii eksyneitä ihmisiä. Hän kutsuu ihmisiä isän luokse. Hän kutsuu ihmisiä pelastukseen. Pyhä henki ei ole vaan mikään voima, vaan Jumalan kolmas persona. Pyhä henki toiminnassa täällä. Pyhä henki kulkee täällä Hämeenlinnan katuja ja etsii ihmisiä ja etsii niitä ihmisiä, jotka tulisivat ja veisivät Jumalan sanan, jotka menisivät ja julistaisivat evankeliumin. Amen. Henki voisi tehdä sen elämässä. Mm. Eikö ihmeellistä? Amen. Kirkastaa Jumalan sanan. Ja tänäänkin me saatiin niin monen kertaa tuolla Hämeenlinnan kadulla julistaa tätä evankeliumia, että Jeesus Kristus ei tullut tuomitsemaan maailmaa, vaan pelastamaan maailmaa. Mikä ilo sanoa! Amen. Hän tuli pelastamaan tätä maailmaa! Ja aivan hiljattain mulle tuli puhelinsoitto tänä keväänä, koska tässä on, mutta puhelinsoitossa oli tällainen kritiikki eräs henkilössä, että tiedätkö mulle mitä, että evankeliumini ja tämmöiset henkeiset asiat, että ei se nyt ihan niinkään ole, että Jumala pystyisi kaikissa auttaa, että eikä sitä nyt voi sillä tavalla sanoa, että Jumala voisi kaikissa auttaa. Ja hän purki tuntoja ja sitten mä ajattelin, että hetkinen, Raamatussa lukee tällä tavalla. Jeesus sanoi tällä lailla, mikä ihmiselle on mahdotonta, se on mahdollista Jumalalle. Ja että Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Mä ajattelin, kun Raamattu sanoi, että Jumalalle ei ole mikään mahdotonta, niin minä uskon sen. Ja evankeliumin ilmoitus on juuri tämä, että Jumalalle sinä et ole mahdottomuus. Jumalalle sinun historiasi, sinun syntisi, sinun epäonnistumisesi, mikään ei ole hänelle mahdotonta. Hän pystyy korjaamaan sinun, hän pystyy ennallistamaan sinun, hän pystyy auttamaan sinua. Sen takia meillä on tulevaisuus ja toivo, koska Jumala pystyy auttamaan ihmistä. On tilanne mikä tahansa. Hänellä ei ole niitä rajoituksia, mitä meillä on. Hänellä on voima muuttaa ihmisiä. Ja mä rupesin oikein miettimään sitten, että miten hyvä on evankeliumi sanoma. Ajatelkaa tätä. Jeesus meni siellä ja hän paransi ihmisiä. Jollakin oli ihan vaan, että ne tuli spitaaliseen, että auta meitä, on Daavidin poika. Ja se paranti kaikkia. Ne tuli, yksi tuli vaan kiittämään. Ja hän meni siellä ja monissa raamatukohdissa on tätä. Ja kaikki paranivat. Ja kun Jeesus kohtasi ihmisiä, niin mitä hän sanoi? Hän sanoi yleensä nämä kaksi asiaa. Hän sanoi, että älä pelkää ja usko ainoastaan. Älä pelkää, usko ainoastaan, koska synnin tuhovoima, saatanan sieluvihollisen tuhovoima on hajottanut meitä ja vienyt meitä sinne pimeyteen. Ja siellä on pelkoa, siellä on häpeää, siellä on epäonnistumista. Mutta Jeesus tulee sinne meidän epäonnistumisen keskelle ja hän sanoo, älä pelkää, koska hän ei tullut tuomitsemaan sinua. Koska hän tuli pelastamaan sinua. Koska hän meni ristille ja kuoli sinun puolestasi. Hän otti sinun synnit omille harteilleen, jotta sinä voisit elää. Jotta sinä voisit saada elävää vettä. Jotta sinä voisit kokea pyhän hengen voiman. Jotta sinä saisit Jumalan rauhan tänä päivänä. Jotta sinä voisit kokea, että tämä on todellista. Jumala elää, hän vaikuttaa. Ja kyllä! 2020 Hämeenlinnassa evankeliumissa on Jumalan voima. Aamen. Vielä Jeesus ei ole saapunut takaisin. Hän sanoi, että kuuluttakaa tätä sanomaa kaikkien maailmaan. Evankeliumissa on Jumalan voima. Tässä alkaa ihan innostumaan. Ja jaksatte vielä kuunnella, että on pitkä kokous. Sanotaan sitten vaan, kun pitää lopettaa. Mutta mä ajattelin, että wow, evankeliumissa on Jumalan voima. Luetaan tällainen tärkeä Raamatun kohta, missä puhutaan Jumalan voimasta. Ensimmäinen korintolaiskirje ja kaksi, ja lukusta, tai jakeesta kaksi eteenpäin. Paavali sanoo nämä sanat Korinton seurakunnalle. Tuo on meille tuttu Raamatun kohta, mutta luetaan tämä. Paavali sanoo tällä tavalla, sillä minä olin päättänyt olla teidän tykönänne, tuntematta mitään paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Ja ollessani teidän tykönänne, minä olin heikkouden vallassa.
ja pelossa ja suuressa pahistuksessa. Ja minun puheeni ja minun saarnani ei ollut kiehtovia viisauden sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista, ettei teidän uskonne perustuisi ihmisten viisauteen, vaan Jumalan voimaan. Amen. Ja nyt me luettiin Johanneksen evankeliumista, jolloin jano tulkoon juokoon, ja joka uskoo hänen sisimmästään, on juokseva elämän veden virrat. Ja me luettiin, että evankeliumi on Jumalan voima niille, ketkä uskovat. Ja nyt me nähdään, että me ei uskota mihinkään monimutkaisiin ihmisviisaus, tämmöisiin filosofioihin tai ihmisten tulkintoihin tai ihmisten mielipiteisiin, vaan meidän uskomme perustuu Jumalan voimaan. Kun apostolit oli tuolla Israelin alueella julistamassa, he ei julistanut sieltä, että hei, tässä nyt aikaa väitellään ja kreikkalaisella filosofialla tähän päätellään näitä juttuja, niin sitten mä voin osoittaa sulle semmoisen viisauden, mitä kautta sä voit pelastua. Ei, Paavali sanoi, että minä en tullut tämmöisiä juttuja väittelemään teille, vaan kertomaan, että evankeliumissa on suora voima. Apostolit julisti sitä, että hei, ihme on tapahtunut. Kyllä, Jumala tuli ihmiseksi. Jumala tuli ihmiseksi tänne maan päälle. Jeesus oli 100-prosenttinen ihminen ja 100-prosenttinen Jumala. Ja tiedättekö mitä? Hän kuoli ristillä. Ristissä on voima. Hän kuoli ristillä sun syntiestä puolesta. Mutta hei, tiedättekö mitä tapahtui? Hän ylös nousi. Hän elää tänä päivänä. Tämä on voiman sanoma. Tuli voima, Pyhän Hengen voima. Ja Jeesus nousi ylös. Ja se on ihmeellistä kuunneltava Israelin kansalle, että onko olemassa tämmöinen voima, Pyhän Hengen voima, joka uskoo Jeesukseen, hän saa Pyhän Hengen voiman. Ja miksi voima on tarpeellista? Ajatelkaa tätä asiaa. Evankeliumi ei ole teoria, vaan voima. Me kaivataan jotakin konkreettista, eikö niin? Kun ihmiset on jonkun voimien alaisia aina, synnin voima tuhoaa ihmisen, vie kadotukseen, on masennuksen voimaa. On päihteiden voima, on kipujen voima. Ihminen taistelee erilaisten voimien kanssa. Ja tänään on ilo uutinen, että evankeliumissa on Jumalan voima. Amen. Meille, jotka ollaan heikkoja, meille, jolla on monenlaista voimataistelua. Ja mulla on ollut masennus, ja se oli todella suuri voima. Mun mieli oli ihan niin kuin pimeys ja mustuus, mutta tuli Jumalan voima, Jumalan Pyhän Hengen rauha. Ja se lähti tuo masennus pois. Oli myös päihdeongelmia. Se oli voima, joka piti mua orjuudessa. Mutta tuli uusi voima, Pyhän Hengen voima, joka teki mut vapaaksi. Ja kun sana sanoo, kenet Jeesus tekee vapaaksi, hän on todella vapaa. Tämä on evankeliumi. Jeesus tekee meitä vapaaksi. Hän vapauttaa meitä. Halleluja. Ja hän todella toimii tänä päivänä. Justiin hiljattain, ihan muutama päivä sitten, niin mä vaihdoin meidän pesuhuoneeseen tämmösen allaskaapin. Siinä allaskaapissa oli valot ja sitten mä tämän nopeasti laitan sen, että vaimo on tyytyväinen, kun töihin mä saan asennettua sen. Ja mä menin sinne vähän rohkeen askeleen, mä sammutin sen, katkaisin sitä valot ja sitten mä olin kuitenkin ruuvaamaan sitä. Mä olin huomiossa laittanutkin sen valokatkaisija uudestaan päälle. Ja kun mä ajattelin, että eihän niissä kaapeleissa ole mitään virtaa, mä sammutin sen. Mutta mä olin taas automaattisesti käynyt huoneesta pihalle ja laittanut sen päälle. Ja sitten mä olin ruuvaamaan sitä, niin mä olin vähän niin kuin liian ronskisti asiassa, kun mulla ei ollut edes kenkiä, mulla oli paljaat jalat ja tytöt oli käynyt suihkussa, se oli märkäisen lattia. Ja sitten mä otin sitä ruskeasta johdosta ja sanoin se toinen johto, eli se on niin kuin paine. Ja kun mä otin kiinni, niin yhtäkkiä mä huomasin, että mä olin niin kuin se virtalähde, mistä läpi meni se sähkövirta. Ja oli märät jalat, niin mä jäin kiinni ja sitten kun mä pääsin virtiin sen johdosta, niin mä huusin sen, että sitten samassa kun mä huusin, niin mä pääsin irti niistä johdosta. Susta rintakehäs niin kuin voima meni. Ja ehkä mulla olisi ollut ennenkin sähköiskuja, mutta ei se ollut niin paha, koska kun mulla oli ollut kenkiä jalassa, niin mä olin niin kuin se, joka johti sen virran tästä kädestä, toinen paine, toiseen käteen, niin mä olin niin kuin se virtajohto. Ja kun tää tapahtui, mä ajattelin, että vau. Oli tukka pystyssä. Sitten piti käydä illalla menen juoksuleikkiä, että nyt
pitää testata, että pysähtyykö se sydän vai ei, että pysyykö sitä kunnossa. Ei mitään, ei tullut onneksi mitään. Mutta kun me sanotaan tällä tavalla, että hei, sähköjohdossa, siellä on virta, niin monikaan meistä, että ei siellä nyt välttämättä mitään ole, että se on vain semmoista johtoa, ja sitä ei edes näy sitä voimaa siellä. Mutta kun laittaa kätensä siihen, niin koittaa, että vau, mitä voima täällä oli. Ja kun me tullaan tänne, laitetaan nuo lamput päälle, niin valot syttyy tonne. Me tiedetään tosta, että jossakin on voimaa. Luultavasti joku vesimylly täällä pyörittää tuolla hirveet generaattorit, pyörittää voimaa, jota syötetään noihin linjoihin, ja valot syttyy täällä Hämeen suojassa. Eikö niin? Ja sitten ajatelkaa nyt tätä logiikkaa. Me täällä julistetaan sitä samaa asiaa. Me julistetaan, että evankeliumissa on voima. Amen. Täällä on voima. Ja kun täällä on voima, niin alkaa tapahtua. Jos otat uskossa vastaan tämän, niin alkaa tapahtumaan. Sä tunnet tämän voiman. Sä saat ottaa sen todeksi. Eli uskon kautta tämä tapahtuu. Ja hei, ilo uutinen on tämä. Me monesti mietitään, että voi, että kun löytyisi sellainen hyvä sananjulistaja, joka osaisi oikein niin kuin kertoa hienosti näitä asioita, mutta Paavali sanoi, että ei mitenkään filosofisesti eikä monimutkaisesti, vaan missä on se voima? Ei voima ole minun puheissani, vaan voima on evankeliumissa. Amen. Se tulee tänäänkin esille, kun otetaan se uskossa vastaan. Voidaan lukea täältä. Ikään kuin mikä voi olla se ongelma meille, miksei me voida kokea tätä Jumalan voimaa. Hebrealaiskirje 4:2. Täällä puhutaan Israelin kansasta siitä, että epäuskon vuoksi he eivät voineet päästä sinne luvattuun maahan. Israelin kansa taisteli siellä erämaassa ja siellä heidän keskellään oli Jumalan sana. Ja 4:2 on tällä lailla. Onhan hyvä sanoma julistettu meille niin kuin heillekin. Kuultu sana ei kuitenkaan hyödyttänyt heitä, koska se ei sulautunut uskossa niihin, jotka sen kuulivat. Ja tänään kun me julistetaan Jeesuksesta, Kristuksesta, me kutsutaan teitä astumaan häntä lähemmäs. Ja tiedättekö mitä? Tänään taistellaan ihmisen sydämessä siitä, että tullaanko me lähemmäs Jeesusta vai vetäytäänkö me Jeesusta. Mutta Jumalan sana ei ole neutraalia sanaa. Sen tulee uskossa sulautua meihin tai sitten me ollaan epäuskossa. Joko me ollaan uskossa tai joko me ollaan epäuskossa, mutta mitään välitietä ei ole. Mutta tänä päivänä ollaan kaikki uskossa ja annetaan Jumalan pyhän hengen vaikuttaa ja koetaan sitä hänen voimansa ja koetaan sitä hänen iloansa tänä päivänä. Amen. Ja Jumala,